toivottavasti olen oikealla kanavalla ja muuta sen sellaista. Ainakin sellainen näyttäisi, että olen oikeassa paikassa. Jei. Joo, en tiedä mikä oli pielessä. Ah, ja OBS näköjään kadotti silti äänet. Hetkinen. En tiedä minkä takia se aina kuvittelee, että mun stereot ei ole kytkettynä. Jäi mahtavat puffiäänet kuulematta. Voi voi. Joo, jostain syystä systeemi päätti, että homma ei ole poimi tällä hetkellä ja kaikki mahdollinen rikki. Vaikka tietysti sen tänään viimeksi testasin. Katsotaan äänitasot. Ja nyt on mukavasti joudun tuijottamaan chattia sitten tuolta sivusta, koska en saanut sitä tuohon eteeni, mutta katsotaan. Nämä äänentasot on vähän isot täällä. Toivottavasti äänentasot on sinne hyvät. Ja saa pelin itse asiassa käyntiin tai jotain muuta, jos mulla vaan toimii nyt sitten kaikki muu. Koska ei mitenkään ihmeellistä, että systeemi ei toimisi. Katsotaan. No niin. Elikkä, tervetuloa. Mukava nähdä teitä näin paljon, vaikka Suomi-sopparit kalalla tärkeiksi katsot kaikki mahdolliset siellä. Ja joo, puoliso on karannut viikonlopuksi pois, joten saan tehdä mitä huvittaa. Ja katsotaan miten tässä käy. Joten aina tää on sokkola. Joten mä testasin tätä niinku pari minuuttia, että tiedän, että ainakin homma toimii. Jaha, hyvä datti on joo. Kiitoksia vinkistä. Tää on justiin tää mun EBS-ongelma. Nyt pitäis olla parempi. Tätä justiin OBS tekee. Se joko kadottaa mikin kokonaan tai se tekee musta robotin. Ja mulla ei oo hajuakaan, jos jotain tapahtuu. Että ilmoitelkaa. Mutta katsotaan miten käy Buffin kanssa. A surprise party. Whose idea was this? I'll kill ya. Not that I don't appreciate the thought, but oi toi ääni. Don't look at me. I wanted Anya to jump out of a cake. Wait, that was from my birthday. And much as we'd love to hear that story. Jees, paikka. Kaikki kaverit on paikalla. Mä en yhtään tiedä sitten tosiaan, että niin kun, mitä nämä pelit on, mitä tätä ennen on tullut tai muuta sellaista, mutta tää vaan sattuu löytymään nurkista GameCubelle, niin pitää tätä nyt kokeilla. Jaha. Voi Buffy, ei kun Willow, mä sekoilin jo naisissa. Ei tiedä mitä tässä oikein tulee. Oh, good idea. Something with a lot of bang for my buck. Now that you mention it, Giles just got a first edition of Krauss's Compendium of Magical Combat. Mukavia kirjoja Willowlle. Willow tykkää kirjoista. Ja Buffy tykkää vaan, mä tiedän. Joo, Buffy pieksee kaikki. Jaha. Press the punch and kick buttons to counter your attackers. No niin. A:lla hakataan ja B:llä potkitaan. Giles kertoo vinkkejä. Joo, sama homma. Mun pitää kääntää. Kuka ihme keksi, että toi hiton kameran kääntäminen tehdään nurinpäin. Ei mitään järkeä. Okei, missä on lisää väkeä?
Buffy. Mun pitää piekseä kaikki. Täällä on jotain. Käänny pahvi. Kerrankin saa oikeesti sanoo herää pahvi. Noi. Toi... Toisinpäinkin kameran pitäisi invertoida. Mene lähemmäs nyt pahvi. Oi, tuolla on jotain. Millä mä... Tolla otetaan. Näköjään. Kamat. Tää ei osaa kääntyä, jos hakkaa, niin... Niin. Joo, tää on GameCube-versio. Zeta tosiaan ei oikein muista välttämättä löydy kun Nintendon touhuista. Joo, pahvi ei osaa kääntyä, jos hakkaat. Löytyykö? Aha. Cutscene heti ensimmäinen. Selvin ensimmäisen cutscenen. Niin, mä en oo mikään girly girl. Voi näitä. Voi Willow. Willow oli kyllä vähän. Ja nyt pelataan jo seuraavalla. Ihan pitää etsiä kirjaa, mutta napataan. Napataan vähän kamaa. Okei, no. Oliko täällä nyt jotain, mitä mä voin ottaa? Jaa, siellä on steikkejä. Vihvejä. Hellfire. Nää tulee varmaan tarpeeseen. Mitäs tää osaa tehdä? Jaa. Jotain taikaiskuja. Kirjaimellisesti taikaiskuja. Ja tulta. Selvä. Missä on kirja? Jaa, täällä on lisää tavaraa. Napsitaan nyt kaikki mahdollinen. Jei, löydettiin jopa salaisuus ja avain. Okei, eli toi varmaan nyt tarkoittaa, että ei tuolla tavaraa lisää. Elikkä toi avain kai nyt sitten on siihen kirjaan, mutta onko se nyt sitten ylhäällä vai muualla? Katsotaan. Mitäs siellä nyt sitten on raflessa tällä kertaa? Ei se ole ylhäällä. Mennään sitten alas niin kuin kaikki muutkin. Aikamoinen laatikko ahteri voisin sanoa tämän olevan, mutta mehän emme arvostele tietenkään ihmisten ulkonäköä. Ainoastaan pikseleitä. Ja se on tämä varmaan. Jep. Taikakirjaa. BBA. Okei. Okay. Tänkö nyt oikeesti osata... Niin kun... Painella monta nappulaa. Like if you tried pressing the summon magic button twice, you could cast a fireball. Tulipalloja. Jees. Mun on pakko kääntää toi. Hetkinen. Toi, todennäköisesti toi. Koska tää. Joo, nyt kamera tuntuu paremmalta. Okei, okay, meillä on tarpeeksi. Mitä ne oli? Vaarnoja, kun noi oli suomeksi. Vaikka ei niitä nyt sinänsä tarvitakaan tässä. Vampire Masquerade. Mä kattelin, yksi kaveri pelasi sitä tossa vähän aikaa sitten. Ei itse oo tullut pelattua. Oi, Xander. Eli tässä nyt sitten... Varmaan opetellaan kaikki niin kuin hahmot läpi. Oho. Sieltähän tuli aikamoinen
Hei. Noin, sinne. Mitäs täältä löytyy? Oh, battle axe. Ja sillä sitten, noin. Mitä muuta me löydetään? Oh, crossbow. Ah, elää ala. Jaha, nää on vähän liian innokkaita. En mä saa missään kohtaa tähdättyä niitä. Tämähän on ihan yhtä tyhjän kanssa. Niitä pitää ampua niin monta kertaa, että paljon mieluummin vaan mätkin turpaan niitä. Onkohan tässä infinite ammo? And look at that. Vampire Zilch, Xander Harris, still alive. But no Anya, no Taryn here, which means the basement. Pelataanko me nyt sitten Anjalla ja Tarallakin vai ainoastaan näillä neljällä? Oi herra jestas. Spike näyttää vähän niin kuin, iske nyt sitä. Mikä on hätänä, Spike? No niin. Noni. Aha. Nyt mennään jo johonkin zombeihin. Numbskull. Numbskull, hoho. Spike on hauska. Katsotaan. Mitäs meidän sitten pitäisi tehdä? Even a vampire should know that to open a door, all you've got to do is stand by the handle and press the use button. Yeah. On ihan tyhmä, en ymmärrä, että näin toimitaan. Noi tekstit tulee niin nopeasti, että tää on tosi hienoa. Nyt kuule. Ja äkkiä se vaarna. Noin sinne. Hei! Tää ei oo ok. Minä mätkin teitä. Ei toisinpäin. Mitäs muu? Kai tässä sitten vaan mennään seuraavaan paikkaan. Tähän sujuu vähän paremmin. Mitäs muuta täällä on? Relikkejä lisää helvetin tulta. Come on, Spike, show us your famous appetite for destruction. A lot of people around here can be destroyed like that. You gonna let it stand in your way? No niin. Spike on vahva. Spike osaa hakata jopa pöydän palasiksi. What? Did you forget how to fight since I saw you last? You want to throw someone, just press the punch and kick buttons together. Oho, nyt pitää painaa jo yhtä aikaa nappuloita. Ei se ole liian vaikeeta mulle, kyllä me mennään ihan vaan. Ja se ei nyt sitä viittänyt mennä. Käänny. Ja sitten, no. Ketäs täällä on? Jaha, lukittu. No selvä. Etitään nyt sitten jostain avain. Jaa, se oli siinä. Noni. Joo, laittakaa sinne arvontaan vaan itsenne. With which Buffy can make the vampires into lots of pieces.
Onkohan tää sellainen, että tässä pelataan niinku kaikilla ja saadaan noi... Tai niinku saa vaihtaa hahmoja ihan miten vaan, vai meneekö tää tällai nyt sitten? Että pelataan aina yhdellä kerrallaan. Jaha. Nätkitään ja... sitten pihviä sydämeen. No, esken nyt. Nälis. En tässä ole päästy edes... Oho. Nopeus tuntuu vähän vaihtelevan. Tää ei ole tosiaan alkuperäinen GameCube tietenkään, vaan... Viita ja muuta, kun itsellä ei GameCubea ole. Mutta... ei sen silti noin pitäisi tehdä. Elikkä. Ja, meinasin kysyä, että onko meidän tarkoitus mennä pihalle, mutta näköjään sieltä tulee sisälle väkeä. Enjoy your little victory, Slayer. Soon Kakistos will destroy you and yours, once and for all. What are you smoking, Spanky? Kakistos is dead. And so, by the way, are you. Turha tulla mansplainaamaan. What was that about? Kakistos is dead, isn't he? Really, most sincerely dead. Kukahan oli Kakistos? Onko se sarjasta vai tota edellisestä pelistä? Night all. Next time you're having a party like this one, leave me off the invite list, yeah? Terra! Terra! A few cuts and bruises, but it looks like we're all okay. Now we just have to figure out where they all came from. The last one Buffy killed mentioned Kakistos. Kakistos? What was this about Kakistos? He can't possibly be behind this. Whatever the case, I've just had a phone call from Wesley that confuses matters even further. Apparently Faith is no longer in her prison cell. Kakistos was the only thing Faith was ever afraid of? I can't not think there's a connection here. Willow and I could perform a spell to confirm that Kakistos is really dead, but we'd need to do it in the same place where he was supposedly killed. Good. I'm going to patrol. Focus on the cemeteries. Well, I'll remain in touch with Wesley. Meanwhile, however, this place is a shambles. If I want to be open for business tomorrow... If? What do you mean, if? Tomorrow's a Saturday. Lots of people bring us their money on Saturday. Well then, Anya, I'm sure you'll be equally enthusiastic about helping restore a bit of order around here. You have fun doing that, sweetie. Me, I'm going along to the factory. Willow and Terra may need me. Long time no see, Slayer. How's Trix? Sid? The one and only. I know, you haven't been the same since I left. The ladies love the wood. Lovely. You're still a class act. What are you doing here, Sid? I thought when your demon hunting days were over... Ja mikrofoni taas OBS:stä meni pimeäksi kai. Eli tosiaan. Arvontaan mukaan, Dark Shadows Army of Evil arvonnassa. Joku voisi kertoa mulle, minkä takia Opsi kadattaa ton mikrofonin. En tiedä, onko se uusimman version ominaisuuksia vai jotain muuta. Jaha. No nyt saadaan vähän kissatappelua. Aha. Ei nyt tässä vaiheessa ei sitten voi iskeä vaarnalla. Vai eikö mulla oo niin?
Jaa, mulla ei kai sitten ollut yhtään. Se oli nätti. Ja sut on laitettu sinne hautaan ihan niin kuin syystä. Noni. Mikäs tää? Näköjään tässä aika paljon eri aseita käytettävissä. Mä en tiedä, onko tässä Angelia. Sitä mäkin oon vähän miettinyt. On ikävä Boreanananasta. Mihin se meni? Siellä. Ei, Buffy. Herää, pahvi. Et päivä unta nähdä saa. Niin edespäin. En mä halua pyöritellä sitä lapiota, mä haluan mätkiä näitä. Vähän lisää vaarnoja. Kellon kanssa. Odottakaa nyt hetki, mä... Nyt mä tiputin mun lapionikin. Lapiosta tuli kaikki. Kaikkea sitä. Joo, Angelia ei kauhean pitkään tehty. Mä en edes muista, mihin se loppui sitten. Niin paljon vaan TV-ohjelmia katteltavana, ettei edes muista niitä, eikä ole aikaa katsella. Vaihtoehtoisia sisäänkäyntejä. No täällä on ainakin joku sisäänkäynti jonnekin. Those dead guys, they're so fragile. Fragile dead guys. Tässä täällä. Palanen aurinkokelloon. Ja pahvi sanoi, että just sitä se etti. Selvä. Sovitaan näin. Pitääkö mun mätkiä tätä vai pitääkö mun vaan mennä jonnekin muualle? Jaha. Elikkä tää on nyt nappu. Jaapi, voinko mä tätä? Noni. Pientä kivaa putslea. Päästä irti, pahvi. Noni. Siellä. Kukas voi? Liettuassa minä. Ei Latviassa, herranjestas. Ja Edvivadie voitti. Onnittelut sinne. Toivottavasti on mukava peli. Elikkä hetkinen, tuolla käytiin. Katsotaan sitten muuta. Mom always said my natural charisma would open doors. Just not this one. Joo, ei karisma ei avaa. Karisma ei myöskään ole tässä varmaan. Charisma Carpenter näytteli Cordeliaa. Sen verran muistan. Mutta mitä muita paikkoja täällä nyt? Kävinkö mä näin kaikki jo läpi? Joo, kaikki aina sekoittaa Latvian ja Liettuan. Anteeksi antamatonta. Jaa, noita ei tarvi enää. Okei, mä kävin kaikki läpi. Nyt mulla on joku... Jaha, no. Mätkitään nyt. Eli mulla on joku aurinkokellon palanen, jota pahvi kai kaipas. Mutta... Ei hajuakaan, mihin se sitä kaipaa. Koska niin kun mä nyt en heti nähnyt täällä mitään, mitä tehdä. Joten kysymys kuuluu. Koska en mä näe täällä mitään niin kun aurinkokelloa paikkaa, mihin laittaa se. Tietysti mä en kokeillut näitä isointa porttia, mutta
Tietenkään se ei ole auki, se olisi liian yksinkertaista. Ja varmaan tämä kanssa. Little pigs, little pigs. Ah, never mind. I'll find another way. No, yritäs nyt vihjata pahvi sitten. Mom always said my natural charisma would open doors. Just not this one. Koska jos tossakin oli tommonen, niin sieltä nyt sitten varmasti halutaan ulos. Ja nää kaikki muut on nyt sitten ihan... Ja tämäkään. Angelus oli vanha vampyyri ainakin, mutta tota... Mä en muista, oliko tässä joku, jonka kanssa Buffy imeskeli sillä tavalla. Kyllähän ne muuten touhus, ties mitä, Angelin kanssa. Mutta hei, tää on nyt oikeesti aika tyypillistä minulle, mutta niin kun, mihin mä oon menossa. Tai siis mä tiesin täsmälleen, mihin mä oon menossa. Mitä te kuvittelette, että mä sanoin? Irti. Vahva itsenäinen nainen. Continue point activated. No se kuulostaa hyvältä. Hei, hei, hei. Mä en kyllä saa tota niin kuin tarttumista onnistumaan mitenkään, vaikka ne niin sitä sanoo. Ehkä mä en edes yritä. Pätkitään muuten sitten. Mä en tosiaan muista, mitä Faithille tapahtui. Faithihän oli... Oliko se nyt Buffyn sisko tai jotain jossain jolloinkin? Ja siitä kai tuli jotain tuhmaa tai jotain, mutta mä en tosiaan. Se oli olevinaan toinen tota vampiirin lahtaaja muistaakseni. Mutta mitä sille sitten tapahtui? Jaha, toinen aurinkokellon palanen. Eli edistymme. Ja sitten lahdataan lisää. No, hyvä pahvi. Minkäs me sitten halutaan? Tultiinko me täältä? Ei kai. Näyttää ainakin vähän uudemmalta. Ja lisää pätkimistä. Elekää nyt sylkekö päin. Tämä pitää olla vampiirin tappaja eikä mikään niinku zombin tappaja. Mä tykkään zombeista. Mä en kyllä vampyyreistäkään. Pahvista tykkään, mutta... Pahvi on kovaa. Kova vampyyrin lahtaaja. Elää nyt. It's locked. I'll need to find the key that opens it. Okei. Avain tarvitaan, selvä homma. Vaarnoja on jo tarpeeksi. Ei todennäköisesti avaini jo täällä alueella varmaan. Aha, täällä on erillisiä valintoja. Okei. Mietin vaan tossa, jos menee huonosti, niin mistä medipäkin saa. Mene pois. Elikkä tarvitaanko me sitten jo kolmaskin palanen tohon
sundialiin. Jaa, en tiedä mitä täällä on, koska täällä on laatikoita tiellä. Ja sinä. Mene pois. Tähän on melkein kuin Dead Space, kun voi tota noin niin polkea noita. Kuolleita. Siinäkin mukavasti poljeskellaan. Ei pääse tuonne. Mun pettämätön suuntavaisto, niin aina on hieno. Täältä me tultiin, sen verran mä tiedän. Oho. Osaa tehdä kunnon hyppypotkun. Tämähän on jotain. Katsotaan. Eli joo, täällä tämä hainio palaa. Tää ei aue. Noissa ei ollut mitään erityistä. Täällä oli ne laatikot. Näitä mulla varmaan on tarpeeksi joo. Joten. Onko se nyt sittenkin täällä? Ei, toi näyttää. Noni. Okei, sitähän minäkin. Eli mistä löydämme kolman? Jotenkin mä epäilisin, että se on jossain muualla kuin tässä alueella, mutta... Haloopa, jaa se on tuolla. Potkasen nyt sitä. Miltähän puolelta tää peli muuten oli, mä en edes katso. Noniin. Jei, ovi aukeaa. Mutta se ei ole tämä ovi, vaan se on joku toinen ovi. Todennäköisesti täällä. Todennäköisesti tämä. Jokaiselle vuoronsa ihan rauhassa. Mä kans luulisin, että on sieltä, koska mä muistan... No niin, siinä oli avain. Mä muistan, että tää on jäämistöä siltä ajalta, kun mä myin rautaa ja pelejä ja ties mitä aikoinaan. Ja se oli jotain niin kuin 2000-luvun alkupuolta, joten hyvinkin voi olla. Katsotaan siis tämä. Jees, avain jopa kävi oveen. Continue point, ei ole checkpoint. Jatkopiste. Well, hello there. How are you at Kitten Poker? Medipack. Great. Now if I could just find a cute doctor. Ja siellä oli joku oikeasti puhumassa. Au. Joo, pahvi, et löydä kuule sepö lääkäri. Ei, noin ei löydetä lääkäriä. Ihan oikeasti. Tuolla ei vaan niin kuin, tuolla saa huonon maini itselleen, jos menee heti niin kuin miesten edessä makaamaan maahan. Enkä tarkoita, että naisen edessä saisi tehdä sitä sen enempää. Se ei myöskään niin kuin, ei anna hyvää kuvaa. Vieläkö siellä? Joo, sieltä. Nanni. No.
Tuollaisinko mä kaikki vaarnat, kun se sanoi, että nyt on enää käsikäytettävissä. Ei, onhan näitä. Hyvä. Ei tarvii huolestua, että ei saa vampiireja hengiltä. Niin. Mitäs täältä löytyy? Ei saa hakattavaa tietysti mitään muuta. Eläimet suojele itseäsi, se ei tää nyt niin kamalaa ole. Kerran se vaan kirpasee, kun mätkästään vähän niinku vaarnalla ties mihin. Mä luulin, että pitäisi osua sydämeen, mutta näköjään ei. Mitä nää on? Jotain hämähäkkikuoriaisia. Another locked door, but this one looks pretty rotten. Maybe I won't need a key. Noni. Pahvi on voimakas. Mätkitään vaan ovista läpi. Herää pahvi. Ne on täällä toisessa suunnassa. Okay. Joo, mä oon samaa mieltä. Ihan kiva olla sinä. Pitääkö tässä nyt kohta käyttää niin kuin niitä noita healthpackia? En kylläkään tiedä miten niitä käytetään, millä napilla, mutta katsotaan. Mut joo, toi on ärsyttävä, että ei niinku... Jos jatkaa vaan mätkimistä, niin se ei käänny mihinkään. Elikkä mitä se sanoo? Tätäkö se sanoo, että haluaa siirrellä? Ei tätä nyt varmaan muualle. Joo, sivusuunnassa ei saa. Minne se halusi? Jaa, tuon. Ja sit... kamera. On se hyvä tietää, että siihenkin aikaan kamera oli pahin vihollinen pelissä. Mitä löydämme täältä? Lisää helvetin tulta. Elää! No, okei. Okay. Kai toikin nyt käy sit. Täällä lisää vaarnoja. Hyvä, ettei niistä ainakaan tuu pulaa. En nyt sillä vaarnoa. Hei, nyt. Nyt vois kyllä käyttää okei. Okay. Tuossa napissa on nyt sitten medipack. Elevä. Ja vihreähän on aina hyvä asia, eikö? Hei. Lopetaan nyt se. Noin. Elikkä, tää ei näytä kauhean terveelliseltä. Mutta mä en vaan tiedä, pitääkö mun tehdä sille jotain vai ei.
Yritetään nyt saada tiet. Jaa, siellä on toi tommonen ratas. Ja nyt vois käyttää medipäkkiä. Noni. Ei olisi ehkä tarvinnut, mutta nyt on valve handle. Tarviinko mä sitä täällä vai jossain ylhäällä? Näemme kohta. Okei, joo, eli mun pitää käyttää sitä täällä. Missä on? Mitäs toi sanoo toi? Mä oon kyllä mennyt vähän pitemmälle kuin vaan tuolla hautausmaalla pyörin, että ei kai siinä. Päätänkö mä tuon? Vai onko se vaan? Onko ne muuten vaan siellä? Kai mä voin hypätä. Joo. Mitä me löydämme täältä? Miekka. Tiedä, onko siitä enää iloa, kun on kaikki tappanut jo täällä käytännössä. Mutta, missä on Valven paikka? Haluan laittaa säätimen paikoilleen. Koska jos mä täältä sen löysin. Tonne en voi mennä, koska tarvii laittaa se paikoilleen. Mitä mä en huomaa? No siinä. Jees. Ääni loppuu ennen kuin itse toi. Höyry. Ei se mitään. Sitten mennään ylös. Voidaan miekkailla vähän noitten kanssa. Joo, tää on paljon mukavampaa. Olis pitänyt löytää se jo aiemmin. Generator switches off and I can't get it back. Mommy. Do we have here? Just what I need for all those nicks and scrapes and, you know, mortal wounds. Ooh, battle axe. Tälle tulee käyttöä varmaan. Elikkä nyt tarvitaan siis sulake. This wall looks pretty unstable. Täällähän on kaikki firmat nyt edustettuna, kun ensin on Valvea ja nyt on sitten sulaketta ja mitä seuraavaksi. Voinko mä ottaa... Joo, voin vaihtaa aseita. Mä, niin kuin, että mä haluan jotain vähän kättä pitempää. Ei, se ei ole ollenkaan peruna. Kyllä mä pahvin. Mitäs tää?
bridge controls aren't working. Tää on vähän silleen niinku, että no, täällä nyt vaan sattuu olemaan kirkko, jonka sisäpuolella on ties mitä tällaisia, ei se mitään, ihan normaalia. Näinhän ne on kaikkialla. Mikäs tän paikan nimi oli? Sunnyvale tai joku sellainen, missä pahvi asuu. Okei, eli mistä me saamme sulakkeita? Time for some first aid. You find the strangest things wandering around this place. En minä halua vettä, ei tarvitse. Mutta sulake olis kiva. Generator switches off and I can't get it back on without the right fuse. A fuse box, but no fuse. Jaa. No, pitääkö mun nyt sitten mennä sittenkin alas vai onko se jossain? Koska nää näyttää semmoisilta laatikoilta, mitkä ei haju. Joo. Mä en kyllä uskoisi, että se olisi alhaalla, mutta kun kaikki tästä eteenpäin on vaan sitten eteenpäin menemistä täällä. Tässä ei ollut muuta kuin ne, joten mä epäilen, että se saattaa kyllä olla, että mun pitää mennä. Pitää mennä tänne ihmettelemään. Mutta mä luulin, että mä jo niin kun otin kaiken, mitä täällä sattuu olemaan, joten se on vähän nyt sitten kysymysmerkki, mitä missä milloin täältä löytyy. Katsotaas. Täällä nyt ei oo mitään. Täällä ei ole mitään. Tonne mä en ajatellut mennä uiskentelemaan. Tuonne ei pääse. Täällä mä jo olin. Nyt tuleekin hauskaa, jos ei löydy sulaketta ollenkaan. Mä hajotan vaan. Ja mun pitää olla sitten vaan ihan käsipelillä mennä, että mä hajota kaikkia aseitani. Mutta, niin. Noita ei voi tuolta hakata hajalle. Näitä ei voi. Näissä ei oo mitään. Joo, tää on just tämmönen tyypillinen seikkailupeli. Mutta mulla nyt ei oo mitään. Täällä on näitä. Herranjestas, täällä on monta. En minä tällaisia osaa. Juu ei. Mä vaan mietin, ettei kai tässä nyt tarvii mitään. Isketäänpä miekka tonne miekkasulakkeeksi touhuja, mutta en usko. Switches off and I can't get it back on without the right fuse.
Joo, tässä näköjään aika paljon kaikenlaisia komboja. Ette tule niitä juuri näkemään, koska meikäläisen pelityylillä se tulee olemaan varmaan hakataan yhtä nappulaan. Mut jos ei alhaalla on mitään, jos ei tuolla on mitään, niin missä ne sitten on, koska tätä ei voi painaa. Täällä ei ole mitään otettavaa. Elää tipu, elää tipu. Mut joo, mä en nyt oikeesti keksi. Koska täällä ei ole mitään. Mitään paikkaa, missä mä en olisi käynyt, ja jotenkin tuntuisi hassulta, jos mun pitäisi jonnekin tosi kauas lähtee etsimään niitä. Tää huone vaan nyt vähän hämää. Kun en mä voi edes hypätä täällä niinku noitten päälle ja sieltä minnekään. Enkä näitten. Täällä on vaan Varnoja ja Hellfireja. Joo, mä oon nyt vähän, että mikä. Mikä paikka, mikä tavara. Mennään nyt vielä katsomaan täältä ylhäältä, että onko täällä jotain. Kamera on kyllä aika äppäränäppi. Noin. Ei ollut hyppynappi tuo. Hyvin meni. Aina voi hyppiä. Joku ei täälläkään ole niin kuin. Miten kauas mun nyt pitäis muka lähteä etsimään jotain sulakkeita? Tuntuis vähän hassulta, jos mun pitää jonnekin tosi kauas mennä niitä ihmettelemään. Ei enempää. No hemmetti. Tää on viillä. Eli sinänsä emulaattorilla, mutta ei ihan emulaattorilla. GameCubea en omista, mutta Wiin kylläkin. Joo, nyt on kyllä niinku hämärää. Koska täällä on vaan Varnoja.
En oikeasti ymmärrä. Pitääkö minut oikeasti katsoa jostain hemmetin läpipeluohjeesta, koska niinku... En ymmärrä. Koska tuota ei voi käynnistää ilman oikeaa sulaketta ja... Selkeästi 11 puuttuu. Fuse box, but no fuse. Mä nyt olettaisin, että se on jossain täällä, mutta ei. En ala enempää ihmetellä, siis se voi olla, että siellä olisi joku muu reitti, mutta mä oon niin tylsä, että mä katson. Katson interwebistä, missä on oikeasti tämä, koska niin kun tää on ihan niin kun hukassa. Koska näköjään muutkin on ihmetellyt, että missä se on. Vielä kun nämä näköjään sivustot ei halua, että mä huijaan. Katsotaan, missä on fuse. Niin, joku sanoi, että se olisi tuolla. Ei täällä vaan . Täällä olisi toinen laatikko, missä on. The bridge controls aren't working. Elää tipu. Aha. Another fuse box. Mä painelin nappulaa. Niin, mä painelin tossa nappulaa, mutta se ei tehnyt yhtikäs mitään. Mä arvasin, että sen on pakko olla, vaan että siellä on joku toinen paikka, mihin se laitetaan. Nonni. Nyt me voidaan... Noniin. Nyt päästään eteenpäin, herra jestas. Eli sitten kai voidaan täältä kääntää toi... Noniin. Nyt päästään eteenpäin. Se oli näköjään vaan niin tarkka, että pitää pysähtyä oikeaan kohtaan ja painaa nappia oikealla hetkellä, että sen sai. No niin, pahvi. Noin. Katsotaan, miten kauas tästä edes pääsee tämän aikana.
Strike Suit Zero, avaruusräiskintä. Ottakaapa osaa arvontaan. En tunne peliä, mutta kaikki pelithän ovat hyvästä. Pääsenkö mä nyt? Ihan. No niin. Mätkin nyt. Jaha. Mitäs seuraavaksi? Elä käy päälle. Minä potkin, sinä kuolet. Mummolaan kun matka käy. It's locked, but there's light coming from inside. There has to be a way in. Mm-hmm. A grave excavator, but it looks like the cemetery man took his keys with him. Ajattelin, että jos tällä pääsis vähän hurjastelemaan. Paljon mukavampaa. Not gonna happen. Eli siis mä vaan menin niin kuin koko paikan läpi ja pääsin takas tänne. Mom always said my natural charisma would open doors. Just not this one. Mitähän hyötyä siitä nyt sitten oli? And since I can't walk through walls, let's try something else. No niin, niskat nurin. Can't ever just be a simple key, can it? Leikitään linkkiä ja hajotetaan kaikki mahdolliset ruukut. Okei, kovin tältä puolelta ei. No hei. Mitäs sitten? Me päästiin tänne, mutta... Mitä iloa siitä sitten oli? Aha. No niin, me päästään leikkimään sillä kaivurilla. Yes. Buffy tykkää isoista kaivureista. Annapas nyt. Miksei sen tehdä yhtään mitään? Vai onko se edes tähän nyt sitten toi avain? Well, that was pretty useless. Pitääkö mun niinku avata tää hajottamalla vai? Vai onko toi nyt sitten johonkin muuhun? Locked. What's with the security around here? Mitä mun edes nyt pitää oikeesti tehdä tässä vaiheessa? No se nyt ei voi sen enempää sanoa. Mä haluan kaivurin. No niin. Tää on niin tarkka, missä kohtaa niin kun pitää tehdä mitäkin. Wow. Now I see why you need a special license for this kind of thing. Mutta minkä ihmeen takia kaivurissa olisi takana tommoset ohjaimet? No, mitäs minä tietäisin? En ole kaivurin kuljettaja. Potki sitä. Nonni. Elä tee tuota. No. Mätki. No niin.
pigs, little pigs. Ah, never mind. I'll find another way. Ei oo pikkupossuja. And since I can't walk through walls, let's try something else. Locked. What's with the security? Oho. Ensimmäinen kuolema. Oletan, että tuonne kuitenkin pitää hypätä, mutta mihin muualle tästä nyt voisi hypätä? Noniin. Tarraa kiinni paha. Todennäköisesti ei pidä hypätä tuonne, mutta mitäs muuta? Mitä muuta iloa tästä nyt sitten oli? Okei. Opimme uuden tavan mennä paikkoihin. Vähän lisää. No, noita taitaa olla tarpeeksi. Joo. Noin. Okei. Okay. Pitääkö mun laittaa sätkä tonne vai? Apparently not the way. Tää ei varmaan kerro mitään taas, ei. Pahvi tulee. Mä en uskonut, että toi olisi toiminut. Mutta näköjään joo. Onko täällä vielä jotain sitten tarpeellista? Ei. Laita se sinne. Okei. Aha. Se oli nyt sitten vaan tuostakin. Hämäävää. Tuo nyt oli ainakin itsestään selvää, että laitetaan toinen tota noin niin soihtu, kun kerran siellä yksi oli. Kukas tää on? Moi, Hakkis.
get you eventually. But there's another I've got my eye on. You're just the appetizer. Yeah. You can keep running, but you know I'm gonna dust your ugly carcass eventually. Yeah. I think I will. And you, Slayer? You can decide what's more important. Catching me or stopping the spell before it resurrects all of the dead. Ja Moira opas. Jos tulit tai olit sitä nähneen nyt. Oho, no ei se mitään. Hakataan zombeja. Joitaan taas vähän epä. Nopeus hukassa. Jotain erityistä tolle loitsulle vai nämä ensin? Ainakin se oli selittävinen, että nämä ensin. Pahvin puheet on vähän hukassa tuolla hypinän taustalla. Ainakin mä voin hakata tätä, joten... Hyppypotku pelastaa päivän. Well, that was a rude awakening. What's going on around here, Buffy? I don't know, but that's going to change. Buffy oli telkkarissa. Mitähän se oli? No mä myin noita DVD-paketteja kanssa 2000-luvun alkupuolella. Eli se oli... Oho, kyllä, voi tallettaa yli. Se on jotain sitä aikaa ollut kai. Mutta en täsmälleen kyllä muista. On siitä kyllä aikaa. Just katsoin vaan tuossa videota siitä remasteroidusta versiosta. Väki vähän valitti siitä ja mitä näki niitä noita kuvaesimerkkejä. Niin ne on sotkenut sen ihan hirveä. Kaikki on ihan vaaleeta ja ties mitä. I don't get it. We followed the ritual exactly. We were definitely looking for more than stinkiness. Tyypillisiä noitia, pelkkiä lemuja tulee. My. Ethan Rain. Quiet boy. Kuka oli Ethan Rain? First Kakistos, and now Ethan's probably behind it all. Aren't you, you chaos worshipping toad? You cut me to the quick, girl. An Oscilla Willow. Do it again. Voi tota animaatiota. Siihen on käytetty ainakin 20 freimiä. What's Ethan doing? He's never had this kind of power. I still don't. This isn't my doing. I only want what I came for. No justi. Ties mitä ötököitä tänne tulee vielä. Joo, Willow voi sit niinku noitua sinne suuntaan kanssa. Joo, ne on kovin iloisia. Todennäköisesti. Okay, right. Get the people out. Try not to die. Good plan.
You go get Terra. Already gone. Okei, kumpaa nyt sitten? Ja Xander. Pelasta kaikki. La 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 la. No! Get me off this machine! Ja nyt se alkoi sitten liikkua. Okei, eli tarkoitus oli siis välittömästi pelastaa eikä mennä etsimään vaarnoja. Selvä homma. Mut kun mä tykkään enemmän tommosista puukepeistä. No se oli vaikeeta. Nyt pitää sitten hakea vaarna. Ei kun lyö tänne suuntaan. Taakse. Siinä. Noi. Hyvä poika. Noi. Mitään muita täällä. Ah, se ei ollutkaan pahis. Mutta se oli nainen. Hey pal, you got a light? Let's see if I can do this without getting a splinter. Ah, niitä voi iskeä. Niitä voi iskeä, vaikka ne ei ole maassakaan välttämättä. Noni. Mut tää on niinku, et no, seisotaan nyt tässä sitten. You don't have the right to touch me. La la la. Kukaan ei nähny mitään. I can't leave the prisoners. I have to rescue them. Ei nyt on nukkumisaikaa. Nyt on takapuoleen potkimisaikaa. I can never quite get these to work right, but what the hell? Mitäs muuta täällä? Let's see if I can do this without getting a splinter. Not much to look at, are you? Oh, you look like you could use some company. Da-da-da. Hey, my line swap. No niin. Nyt sä toppeli. Voi nainen, olisit voinut aivan hyvin itse iskeä siitä. Kuka nyt piilottelee noita tonne puu, niin kuin tommosen taakse? Täällä mitään. Eikä tullu löytyä muuta kuin se yksi salaisuuskaan. Ja sinäkin. Niinku potkase siitä. Like that of the poison dart frog. Okei, oliko siinä nyt kaikki teistä vai mitä? On nuolia. Niinku tää vaan seisoo tässä. Alala. Oliko täällä vielä jotain paikkaa, minne mä en oo menny? Hmm.
prisoners. I have to rescue them. No. Kerro mulle, missä niitä on vielä pelastettavana. Tuonne ei voi mennä. Täältä nyt on jo pelastettu pari tyyppiä. Oh, täällä oli vielä yksi ovi. Onks mulla jouskari vielä vai? Ei ole. Niin jäi kaikki sinne. Koska mä oletan, että mun ei pitäisi koskea tuohon. Ei kannata koskea. Oliko se nyt jossain muualla sitten joku... Koska täällä ei ainakaan mitään sähkövipuja. Mulla ei ole mitään mitä mä voin heittääkään tuonne eikä... No en mä usko, että se ainakaan tuo on, koska mitään ei sille voi tehdä. Tuskin ne laittais näitä minnekään paikkaan, missä on mitään sähköjen kääntöjuttuja tai sammutuksia. Joten... Jahas. Serpanteri voitti. Onnittelut sinne. No mistä mä käännän sitten sähköt pois päältä? Liian tyhmä aina kaikkiin näihin peleihin, kun mä en löydä ratkaisua ongelmiin. Mulla ei ole mitään tavaroitakaan täällä. Salaisuuttakin pitäisi olla. Olen taas tylsä ja vilkaisen.
koska muutkin kyselee samoin. Okei. Okay. Se oli niin kuin mä arvasin, mutta mä en vaan tehnyt tarpeeksi fiksusti asioita. Koska tietenkään näitä niin kuin ei avata, vaan ne potkitaan auki. Noin. Well met, my strapping young man. Ooh, strapping young man. Kyllä. Sehän minä olen. Okei, Kyllä sinäkin saat osasi. Moi. Minkä takia sulla on medipäkki siellä? Vampiirit laittaa sut jonnekin vankilaan ja silleen niinku, että joo, mut älä ainakaan nyt sitä kuole, tässä on vähän niinku medipäkkiä. Todella uskottavaa. Kaikki näistä ei välttämättä mene nurin, vaan ne pitää mätkiä muuta. Toinen kuolema. Fancy meeting me here. Näköjään tässä on tosiaan blokki, jota ei tietenkään... Mä en vaan tiedä mikä tää toinen on, se vaan menee tohon moodiin, mutta... Mutta joo, näköjään täällä on myös blokkaus. Eläin mene kiusaamaan sitä näkseen. Noin. Nyt on medipäkki, jos nyt menis vähän paremmin. Elikkä... Hei! Toi on täysin asiaan kulmatonta. Tupakan sytytin jotain varten. Mitäs täällä on? Oh, pyhää vettä. Montakohan täällä nyt on näitä tyyppejä sitten pelastettavana?
hidden areas. Next thing you know, I'll be finding all those missing socks. Ooh, water soaker. Todennäköisesti roiskii pyhää vettä sitten. Shelf 100 proof holy water. Lisää holy wateria. Kai se näinkin menee. Kaikkea ne tähän laittaa. Oliko täällä nyt sitten mitään oikeasti hyödyllistä vai pelkästään tämä? No se voi olla, että tää on vaan tulevaisuutta varten hyödyllinen. Tääkin voisit oikeasti mennä jonnekin. Nyt herää kysymys, pitääkö mun vaan palata sitten sinne alkuun. Aha. No, se vastasi tuohon kysymykseen. Ei ole tarkoitus mennä sinne. Ja tuolla oli vaan noi. Täällä oli sytytin. Menikö multa nyt sitten jotain täällä ohi? Täällä se sanoo, että on salainen alue. Joo. This place is harder to get into than the girls' locker room. Eli. Jos kaikki ovet on lukittu, niin mitä ihmettä? Sitten pitää tehdä. Koska tuolla on niinku jotain, mutta Xander ei halua hypätä. Koska toi näyttää ihan nyt niin kuin kamera. Toi näyttää nyt ihan siltä, että sinne voisi mennä. Mutta aika hämäävää. Eikä ole pelkkä vesipyssy, vaan pyhä vesipyssy. Mutta niin kuin oikeesti. Mitä multa meni ohi? Mä en voi mennä taaksepäin. Ja mä en voi mennä eteenpäin. Mä voin olla näissä kolmessa alueella. Kolmella alueella. Täällä se ei halua hypätä ylös asti. Tääkin näyttää niin kuin ovelta tai joltain, mutta
Moi, Tikru. Mutta joo, siis niinkun... Täältä sai vaan aseen ja sellaista. Tuolla on... Noni. Ärsyttävä, kun pitää olla just oikeassa kohdassa, että se edes niinku tekee. Ja nyt vasta huomasin, että no siellähän on kolo. Au. Noniin. Ei tuu yhtään seurattua tota. Missä kunnossa on. Se tuli tänne asti. Eli nyt toi menee lukkoon ja... Nurin vaan. Tää on jännä, miten tossa ei oo niinku checkpointtia. Tai siis continuation pointtia. Au, hei! Tollasta ei nyt ollenkaan. Siis fritsuja ei. Äiti sanoi, että ne on huonoja asioita. Näytti helaa, vaikka toi ei ollut lähelläkään kuolemista. Outoa. Okei, mennään sitä nyt vähän paremmin. Knapataan nämä täältä. Noin. Ja katsotaan, jos tällä kertaa menis vähän paremmin. Se on inhattava, jos... Tai siis kun iskee vaarnalla, niin se päättää, että nyt sitten vaihdetaan ase kokonaan. Ja Super Soakeri lähtee mäkeen. Mistä sä tulit? Siellä on Medipack. Ja Water Soakeri käyttöön. No niin. Eli, mitä sitten? Saisinko checkpointin, kiitos? Kaikki alueet näyttää vähän siltä niinku, että no mitäs sit.
Täällä sentään on ovi. Au! Varjot menee vähän. Ai, se oli vielä elossa. Mitähän täällä sitten? Okei. Okay. Niin. Ja sitten mulla on... Ei hemmetti, mä en hakenut sitä sytytintä vielä. Nohdin aivan tämän. Ja sinä siellä. Hei. No niin. Kai se on pakko käyttää medipack. Tää on nyt kyllä vähän. Eli nyt mulla on, joo, nyt mulla on lighteri. Hyvä homma. Toivottavasti kaasu ei ole loppunut. No. Yeah, continue point. I can never quite get these to work right, but what the hell? Tähän nyt en parempi. Aha. Mätki sitä nyt kunnolla. Noin. Okei. Mä oletan, että toi ei ollut... Joo. täällä on näköjään tämmösiäkin. Juuri peli tarkoitti, että tehdään näin. Eli emme mene painamaan tuota nyt. Sitten tuo vielä. Lähemmäs. No. Eli kai mun pitää ensin mennä mätkimään ne tyypit. Eli hetkinen, tulinko mä täältä vai siitä tosta toisesta? Joo. Noin. Täällähän on ihan hemmetisti väkeä. Sitten me voidaan mennä tänne ja päästää se alas. Noni. Nyt ei ainakaan peli alkanut valittaa. Ja sitten vaihdetaan hahmoa. Iltaa, Afroervasti. No magic involved here, but it'll do an end. Okei, tällä tappeleminen onkin vähän eri asia.
about that midnight snack. Katsotaan. Jaha. Tässä on tähän mennessä pelattu ainakin 4, ja mä luulen, että se on niin kuin se, mitä on tarjolla. Eli Buffy, Xander... Hei! Okei, tällä hahmolla pitää voi näköjään pikkusen enemmän blokata. Eli tosiaan jo Buffy, Xander, Willow ja Spike. Mä luulen, että ne on ne vaihtoehdot, mitä tässä on kaikkiaan. Nyt mä painelen vääriä nappuloita. Ja sitten tosiaan Giles on muuten vaan ollut näkysellä. Ei varmaan voi potkia. Tääkin on jännä, että Willow voi potkia ainoastaan laatikoita. Muuten siitä napista tulee toi toinen, että niinku tulipalloja ja taikoa. Okei, elikkä. Joo. Tosi secret. Tulinko mä täältä varmaan? Joo, täältähän mä tulin, eli ei mennä takaisin. I've got to go back. I hear hostages back there. Okei. Missä ne nyt sitten on? Onko vaan, että mennään toiseen suuntaan? Katsotaan. I think I'll go around, seeing how I don't really have a choice. Okei, eli nää on lukittu, joten se ei oo täällä. Tai ne. Joten niiden on oltava täällä. Niin, miksei kukaan ottanut Charlien enkeleitä? Mitäs täältä? Täältä ei löydy mitään. Tuonne ei pääse. Portaatkin on rikottu ihan täysin. Jos jouskari oli salaisuus, niin sitä tuskin tarvitaan ihan sellaisen. Voisit sitten kertoa, missä ne on. Koska en ainakaan keksi mitään paikkaa, mihin mä voin mennä. Jaa, sä oot säästölinjalla sen suhteen. Onko tulossa joku salainen maratoni tai muu, mihin sitä voi laittaa? Tääkin vaan näyttää niin siltä, että niin kuin tonne voisi hypätä ja mennä ylöspäin. Mutta joo, en ihan keksi. Ja näköjään täällä alkaa aurinko mennä alas. Mä oon kauniin punainen. Ei kai se väliä.
koska niin kun tämä ei aukea ja noi ovet ei aukea. Somebody doesn't want me going in there. Joten se on pakko olla nyt sitten tuolla, mutta missä? Mä oon niin hukassa aina kaikkien kanssa. No ei ihan auringonlasku, mutta se tuolla on tota olohuoneen parvekkeen ovi ja ikkunat on tuolla takana ja ne niistä aina tuossa päivän aikaan tulee ärsyttävästi valoa, niin nyt se alkaa kääntyä poispäin. Aurinko ei laske sen tässä. Tai siis laskeutuu myöhemmin kuin siellä teillä. Valitettavasti. Pimeys olisi kiva asia, mutta... Okei, nyt mä oon vaan niinku, pitääkö mun... Niinku ampua jotain vai... Tääkin on vähän hassua, että tänne voi hypätä, mutta... Aha, mä voin mennä vielä ylemmäs. No niin. Jaa, no niin. Pääseekö täältä nyt sitten tonne ylös? Aika hyvä kiinniotto. Okei. Okay. Niin, mulla on nyt tää justiinsa. Tätähän mä meinasin. Okei. Okay. Mä melkein mieluummin taikoisin ne. Nonni. Ei sekään kauhean hyvin mennyt. Okei, eli nyt mä tiedän, mihin mennään. My kind of tool. No, tulipalloja. Mä en vaan saa tehtyä sitä oikeeta taikaa, millä sais auringonvaloa niillä. Noin. Tulihan se sieltä. Toi on vähän tehokkaampi. Au! Tää on kyllä huono tää jouskari. Ihan oikeesti. Siellä on unarmed. Noni. Sitten haetaan toi health pack vaan. Ja sitten lähdetään kiipeämään. Tästä on aikaa 7 minuuttia aikaa. Katsotaan miten. Mihin asti pääsee ja Suomisuppari on siellä valmiina. Taisi olla seuraavana. No niin, mä arvasin, että tuolla on jotain tekemistä jonkun kanssa. Kamera toimii hyvin taas.
Eli nyt kun me nostettiin toi ylös, niin nyt sitten joku ovi aukeaa. Tai jotain. Ei kun niin joo, se oli, se blokkas tän. Mätkin nyt se hengiltä. Noniin. Thank you. Oh my god, thank you. Joo. Nyt voit sitten, nyt olet pelastettu, niin voit vaan seisoa siinä. Joo, Firefly-peliä. Se on aika jännä, kuitenkin miettii miten kulttisarja se on ja kaikkea. Miten siitä ei ole tehty. Jotenkin jännä. Okei, eli pääsinkö mä nyt? Noniin, nyt mä pääsen pois. Yksi ainut. Tää on selkeätä seksismiä. Muut pelastaa ihmisiä ja sitten Willow on vaan niinku, että no, kunhan nyt yhden tuolta pelastaa, niin kaikki on hyvin. Willow pelastaa. Lopeta nyt se mätkiminen, kun mä yritän tulipallottaa sua. Katsotaas, mihin me ollaan menossa. Laatikko. Pelkkiä vaarnoja. Niin. Onkos Babylon vitosesta oikeesti niinku... Siitähän on jotain pelejä mun mielestä. Jos nyt en ihan väärin muista. Kukaan ei ottanut edes Doctor Who-pelejä. Jos nyt en väärin kattonut. En tiedä, onko siellä yhtään mitään mielenkiintoisia pelejä kylläkään Doctor Whon puolelta. Täältä mä tulin jo. On muistaakseni yhtä mobiilipeliä vaan nähnyt. Pitääkö meidän toi nostaa? No, siinä on vippu, joten sitä väännetään. Noniin. Kyllähän sä nyt tuosta olisit voinut hypätä, Willow. Mä muistelen, että mulla olisi jossain ollut joku vanhempi Doctor Who-peli, mutta ei tullut edes mieleen. Okei. Homing missile. Yeah.
Nyt pidetään ne koivet omalla puolella. Aha, siellä on joku nappula. Nappula, joka pysäytti jotain, mutta en tiedä miksi. En tiedä. No niin, nyt ops. Katsotaan, mä vahtaan nämä ja sen jälkeen on näköjään aika. Aika täynnä. Niin voimme siirtyä seuraavaan peliin. Noin. Elikkä se oli pahvia. Kiitoksia seurasta. Siirrymme Suomisupparin pariin, jos hän on siellä valmiina. Enkä edes muista, mitä peliä oli pelaamassa. Katsotaas, mikä oli. Elikkä, niin joo. Mummioita olisi tarjolla seuraavaksi. Joten kiitoksia minun puolestani asiasta. Pysykää kanavalla ja muuta sellaista.